No, eli nyt tehdään tuommoinen pieni spider-tyyppinen perho, mikä käyttää ihan persalssi Kossamer silkkiä runkoon, ja sitten siihen häkilänä laitetaan tämmönen naarasfasaanin tuolta kaulan alueelta otettu höyhe, ja sieltä löytyy sitten monen kokoista höyhentä, eli valitaan sen perhon koon mukaan niin oikea koko. Ja tämän tyyppisen spider-perhon tekemiseen on monta erilaista tekniikkaa. Mä nyt näytän yhden hyvän ja helpon tekniikan, millä tavalla tämä voidaan tehdä. Ensimmäisenä ihan kiinnittää sidontalankaa, eli tätä samaa persalssin Gossamer-silkkiä käytetään sekä sidontalankana, että tästä tehdään sitten runko tähän perhoon. Sitten seuraavaksi otetaan tästä häkilähöyhenestä niin kaikki ylimääräinen nöyhtä tuolta tyvipuolta pois. Vielä pikkasen ylimääräistä pois. Sitten muotoillaan sitä sormissa sillä tavalla, että vedetään nuo varsinaiset häkiläsiikaset tuonne taakse, ja tuohon jää toi pieni höyhenen kärki, mistä sitten kiinnitetään se tuohon koukun varrelle. Kiinnitetään siihen hyvin paikoille ja ylimääräinen kärki tuolta pois, ja sen jälkeen lähdetään sidontalangalla tasaisin kierroksin viemään tonne taaksepäin. Ja näissä spider-tyyppisissä perhoissa runko saa jäädä aika lyhyeksi, että se tuohon sanotaan koukun kärjen ja väkäsen puoleen väliin saakka, ei kannata viedä yhtään sitä enempää taaksepäin. Tuodaan edelleen tasaisilla kierroksilla sitä tänne eteenpäin aivan tuohon häkilän tyveen saakka. Sen jälkeen niin nostetaan sormilla häkilähöyhen ylös. Viedään sidontalanka etupuolelle, vähän muotoillaan jo päätä valmiiksi. Sen jälkeen häkiläpihdeillä otetaan häkilästä kiinni. Nyt vähän voi kostuttaa sormia ja sormilla vetää nämä häkilähöyhenen siikaset tuonne taaksepäin, että ne lähtee heti asettumaan oikeaan asentoon. Viedään tätä lankaa vielä ihan tuonne silmän taakse. Ja nyt näissä spider-tyyppisissä perhoissa on tärkeää se, että tämä jäisi tämä itse häkilä tuommoiseksi vähän niin kuin laskuvarjon malliseksi tuohon, eli sitä ei liikaa sitten sidontalangalla tuonne viedä enää tuonne taakse, että ne jää mahdollisimman paljon pystyyn ja sitä kautta ne on elävät sitten kalastettaessa. Mulla on itse tapana, että mä varmistan ton noin, että mä käännän ton tuonne taaksepäin tuon häkilähöyhenen tyven pari kierrosta lankaa päälle ennen kuin mä sen katkaisen, ja sen jälkeen niin päätös solmu ja katkaistaan sidontalanka. Ja sen jälkeen niin tilkkanen lakkaa ja siinä se on perho valmiin. Se oli siinä.